Katso, se ei olekin hienoa. Kyllä ne shiniä tällä. Juu. Aloitin ehkä tunti sitten. Eiku, tää alkukotiin on vähän päästä. Tää on. Okei. Tää heti shiny booperi. Ei. Mustainen. Onko se Paldean booperi shiny ja musta? Miksi tääkin on sitten violetti? Tää on vähän hienompi violetti. Eiku on tää se. Kato, näytä. Juu, on. Onks toi se? Ei vaan se Toi on niinku normaalisti ihan pink. Tämmönen. Toi on violetti. Mitä? Että toinen muutu melkein yhtään. Niin, tämä ei muutu yhtään. Muuttuu tuo, mutta se toinen ei. Niin, se vaan vaihtuu ihan yhdessä. Mä evolvaan parhaimman Wooperin. Mä sain joku eilen vai tosipäivänä sain Woolpixi. Nice. Ja sitten sitä tosipäivänä, kun mulla oli vaan yksi sotailveinen. Laitatko tästä, kun mä laitan YouTubeen, että se ääni kuuluu tässä videossa? Mä sain tämän evolvasin, koska mä... Joo, mutta haittaako se sitten sua? Ei. Joo, nyt mä oon surkea edittaa. Mä en pysty editoimaan. Sä saa leikkaa. En osaa. Koska mä käytän Mobitsen, niin mitä hitto se kuttu, että mä teen tällä. Mä en oo mikään super YouTube content makeri. Mikä ostaa kauhean setupi sinne huoneessa, että no niin, tohon yksi kamera, tohon toinen kamera. Tähän mun pään päälle vaikka kolmas kamera. Tähän mun nenän eteen neljäs kamera. Mä kertoo, että Mobitsen ei kameraa. Mistä? Mobitsen ei kestä videon. Tää? Tää videossa pystyy saatana pahoin, niin se niinku... No kun sulta video kanssa, niin se niinku... Sitä menee itsestään pois, koska joo. Jos on vaikka joku 4 minuutin päälle. Jaa. Mutta mennään. Noniin, moro! Ainakin ehtii työssä, mitä oli paljon. No niin, nyt kun on juteltu kaverin kanssa, on lupatentu kaverin kanssa, niin sitten voidaankin jatkaa. Mutta ei se kun lähtenyt, niin mä nyt sen napata se sitten spaami. Tai mun varmaan, onks tää eka vai toka Pokemon Go video? Mutta sitten tää video saa about, sanotaanko nyt vaikka, että 15 tykkäsellä, ja sitten saman tien seuraava video. Muistakaa sitten sanoa mulle, no, en tiedä toimiiko kommentit, ne saattaa toimia, mutta jos saa halua, niin voit jättää mulle peli-ideoita sinne kommenttilaarikkoon, en mä tiedä. Jos ne siis suostuu nyt toimimaan, mä en tiedä. Mulla on ollut niiden kanssa pieniä ongelmia, teknisiä ongelmia, niin sitten jos ken kiinnostaa, niin voi sitten jättää sinne peli-ideoita. En ole tehnyt videota hetken, koska ei ole ollut ideoita, mitä tehdä, ja on ollut muutakin tekemistä. Mutta nyt päättelin sitten kuulata Wooper Community Dayn tällä Samarin surkealla Mobitsenilla. Kun ei mulla oo mitään kunnon kameraa millä kuvata. Ja jos kysytä koska face reveal, niin mä varmaan, että jotkut mun kanssa, jotka katsoo mun videoita, eli todella pieni määrä ihmisiä, saattaa tietää minut muuten vaan, mutta niin, mä laitan facecamin sitten näihin videoihin, sitten jos mä osaan, niin sitten kun tulee täyteen 2 pitatilaa ja sitten niin, Jos joku kysyy room touria, niin se ei oo tulossa pitkään aikaa, koska se on sitten 50 tilaa ja room touri siinä vaiheessa, että siinä saatte sitten ootella. Tässä on Kymi. Tää on Zoroarkki, Eevee ja Ampharos. No
semmonen larpeessa nyt sitten vaikka. En mä tiedä. Ideat lopussa. Tää sit tulee olla niinku aika pitkä video tässä niinku pälpätelty varmaan 5 minuuttia. Joo, aika näyttääkö, että 5 minuuttia saadaan. Hölpötelty. En tiedä mikä on hölpötelty. Ihan sama. Ihan sama mikä se termi kautta sana nyt on, niin mua ei niinku hirveästi kiinnosta. Mutta joo, jos sä tykkäät mun kontentista kautta videoista, niin kannattaa pistää videolle tykkäsen kanavatilauksen. Ja vaikka kello päälle, niin sä tiedät sitä aina kun tulee uusi video. Hauska fakta siinä, että mun videolla on kaiken. En oo vaan katsellut kertoa, kun mun millään videolla on tykkäyksiä edes yhteensä. Mikähän hiton mukava. Kymi. Nyt pistetään oikeesti jotain hyvää sitten. Lisäys. Pinnataan pokestu. Mä tiedän, että mun ääniä varmaan hirveän hyvin kuuluu. Mä oon täällä koskella. Täällä ei varmaan hirveän hyvin tää ääni kuulu, niin kuin auton ääni ja kaikkea muuta ylimääräistä, mutta juu. Ehkä juu. XL. En mä tiedä käymä se pidetään. Nyt ei oo tullut ihan hetkeä shiny. Tano. Myös 5 minuuttia tulisi paino. About niin tuottaa. Anyway. Mistäkään sitä pitää puhua? Ei, kato, tuli shiny taas. Ai. On se mukavaa, kun tulee shiny ja Pokemoneja. Hei, jos nyt on pidetään, niin ne kannattaa siis jättää tuonne kommentteihin, jos ne siis toimivat. Pitäisi toimia niin, jos on mitään peli-ideoita, mitkä eivät ole maksullisia, niin voit jättää tuonne kommentti. Laatikkoihin. Laatikkoihin määrin. Mikä ne on mitään laatikoita? Kommentti. Joku kontenttirihteri. Mitä se on, tulisiko jotain Overwatchia tai Fortnite tai jotain vastaavaa, niin tuskin, koska mulla ei oo semmoista kameraa, millä mä voisin niinku semmoisia videoita oikein kuvata. En mä nyt voi pelata teko saamari heittoa. Vitto. Selkeä jäänyt. Okei, jäi se. Siitä taas yks booperi. Kokeillaan vähän puussa. Tässä on ihan muutama wooperi. Kato. Tämmönen... En tiedä, mä oon puolisväriseltä vähän hankala. Mulla on oikein. No, mulla ei ollut tätä, mutta mä en tätä hirveästi halunnut. Mä oikein se kolmen tähän raidi. Se on Electabuzz. Patataan se boosteri. Ei nyt aina hoitaa nopein se boosteri. Te niinku kuitenkin näette sen tässä videossa. Mutta nää peliä nyt on kovemmalla kuin mun oma ääni.
Nää tyylin on, tää Periäinen on tyyli kovemmalla kuin mä itse puhun. Tai jos hän nyt sitten haluaa jäädä tohon palloon, jätetään se sitten rauhaan. Mikähän tää Wooperta nyt vaivaa? Se sitten joka ikinä Wooperin nyt alla. Excellent. Joo, mä näin niin toiset Masterpola tehtävät vielä kesken, enkä saa niitä tehtyä. Se ei ole hirveän mukavaa, mutta... No... Ei voi mitään. 0,5 kilsaa pitää kävellä, että mä saan yhden munan auki. Holy moly. Ja muuten jos joku kysyy, että miksi mä teen live-striimiä tästä. Mä en vaan oikein... No... nähnyt siinä mitään järkeä. Eikö mä tiedä, pystynkö mä edes tekemään live-striimiä? Ehkä pystyn, ehkä en. En tiedä, siellä on Megahound Doom. Kuten näitte, jos siis näitte. Ois varmaan hyvä aika nyt katsoa näitä Woopereita vähän se. Wait. Okei, ei ollut yhtään Nundo-Wooperia. Olisiko siinä ollut Nundo-Wooperi, mutta ei ollut. Olisiko pysynyt Nundoon, niin sitten 0 IP. Ei hirveän hyvällä näytä nää Wooperit. Ei kauhean näin. Siitä niin taas yksi yksilö. Jee. Skanhaihunkoski. Ei mitään just. Noniin. Kohta on tuohon Pokemonin avattu, minusta on mä tää raidihommaa saa tehty. Hatch X ei tuu ole niinkään iso ongelma. Sitten nää Pokestopit ja Field Research tässäkin tulee olemaan isompi ongelma. Mä oon tosiaan vähän väsynyt. En tiedä miksi. Mun omasta mielestäni nukuin aina ihan hirveän hyvin. Oli ihan ok yöunet. Kyllä syystä vaan väsyttää nytten, se tulee taas auto. Jee! Cooper! Cooper, Sly Cooper. Jos ainakin yleensä, jos mä pystyn, niin mä vois kokeilla kuvata jonkun
pleikkapelivideo on, jos tää mun kamera, puhelimen kamera olisi niin hyvä. Mutta epäilen, joten mutta tuntuu sellaista ei välttämättä tule ainakaan pitkään aikaan. Ennen kuin mä saan oikeesti kunnon videokamera. Juu. Nyt mä en kuikkassa nyt tässä, mutta mä kuikkassa nyt jokin muut. En tiedä. Tosiaan vähän niinku tällaisella tuossa X-kippari. Niin te ette näe mun käsiä tässä videossa. Funpark on tuohon luve. Aika nice. Juu. Video on kestänyt nytten about 16 minuuttia. Tästä ei Wooper paljon Wooper. Tohon. On vaikeammin napattaa kuin lure. Vai onko sitten kiinni? Ei se ollut. Ihan turhia sellaista luuli. Ja jos joku kysyy missä mulla on EP-puttynä täällä, niin mulla on tehty mun mitään kävellä 10 kilometriä EP mun puttynä. Pari Pokemonina niinku. Ja sitten evolvaa se yöaikaan Umbreoniksi. Joo. Shadow Legender, onks tää niinku Lugia saattaa mua? Onks tää Lugia muuten? Onks tää Lugia vai Moltres? En tiedä. Hitto, no hyvä. Eiku hemme. Ei ollutkaan hyvä. Nyt loppu se mikä hautumiselle. Tohon ei välttis tuu ketään tohon. Shadow Legend. Mitäs sinne sanotaan? Battle with nearby trains to defeat this raid boss. Ahaa. Niin tosiaan siihen ei voi kutsua siis ketään. Hyvä. En tiedä onko se kauhean hyvä, jos se on kyllä Lugia tai Moltres. Ei se oo kyllä kauhean hyvä siinä vaiheessa. Koska no, se ei yksin tai kaksin varmaan mene ihan hirveen hyvin. Eli se on joku level 5 niin. Mä läkit saanaa tehtyä, näitä on tehtävä tässä. Mä nyt hetken hiljaa. Se on harkkuna. Mä oikein. Komandi. Olisikois hullu jotain undo? Vai niin ei mulla ole enää undo. Hups. Ihan aivan ulohin. Varmaan hajutaan ulkona. En tiedä mistä johtuu. Jos mä saatan tietää yhden syyn, mutta en nyt mainitse sitä tässä.
Katoppa. Shiny tuli. Just sopivasti shiny. Jäi eka paljon. Ei ollut back shiny. Eikä mitäs tulee ehkä vähän kovempaa, mutta mä en tiedä jaksanko mä. Pidemmittä puheita, eiköhän me jatketa tätä ja niin ollaan jatkettu koko 20 minuuttia. Se tulee olemaan mitä todennäköisimmin pisin video koskaan mun kanavalla, että tossa. Sit down and grab some snacks and watch. If you want to. Elikkä suomennettuna vaan istu alas tai seisot tai ei mitään ikinä teetkään. Ja jos haluat niin ota vaikka jotain snacksia ja purtavaa ja relaa ja vain katso tätä videoa. Kyllä tää saattaa kestää hiukan. Ihan vähän. Sinne isujan arkena, niin oliko? Ei se varmaan ollut kalaria eikä paldea. Isuja. Mä pannaan 2 boosteria nytten. Hetkinen, sanoi putkinen. En tiedä mikään putkin maapahtuuko sanomaan jostain. Ja sit se on jäänyt. Ei siitä sen enempää. Saa lisää tukipalloja jostain. Ja varmaan avaan ne miljoonan jihtiä, mitä minä on avaamatta. Ai hemmetti, otas jalkaa sattuu. Ja... Auto varmaan antaa sen mennä. Juu. Antaa se mennä. En nyt tiedä mikä tälle pelille tuli. En rupes vetää jotain omaa tässä. Mikä tälle nyt tuli? Nyt en tiedä mikä tälle tuli. Joku kosketus näyttää vähän eri, mennään sinne takaisin. Nyt tos näyttää viesti tuli. En tiedä miten tässä on nyt itse joten ajaksi. Ei varmaan mitenkään muuta. Joo. Ei siitä mitään sen enemmän. Ja taas toimii. Hyvä. Nyt taas toimii. No se seisoo tässä hetken aikaa, kun saa puuppareita. Ihan muutama huupperi. Avaa. Spinnata ton pokeestakin. Mikä? Se hiisee olleen. Auto hiisee. Toivottavasti mä ikinä ajataan varmaan semmoista. Kattoo, että onko siinä autossa kaikki ihan kunnossa ja sit tuolta kunnostaa. Mistä nyt lakkaa jotain ikinä? Aggressiivinen wooper. Wooper woke up and shows violence. Come on! Mutta tuo pokepallo on just 1000 pyypperi syö.
Montako pokepalloa tää Wooperi oikein haluaa? En ymmärrä. Tuossa ei varmaan 10 pokepalloa se olisi Wooperi. Kysymys kuuluu, että miksi se sai niin monta pokepalloa? Onko tää taas yksi sellainen Wooperi, mikä siellä on 2 pokepalloa? Ei. Ei ollut sellainen Wooperi. Ellei sitä käynyt vielä. Haasakseen hitahti. Excellent work. Either. En mä Sheffori tästä halua. Juu. Tän tuli taas poikainen sitä pyöräilemään. No! On kyllä niinku semmonen aksolotli eikä jänis. Tääkin on varmaan Wooperi. Juu. Catch 1000 Pokemon. Eli näitä ei pysty kuikkaamaan. Mitä tuolla ikonilla tapahtuu? Älkää nyt syödä mun kaikkia pokepalloja. Itse Wooperi. Mä pystyn kuikkaatsemaan enää. Se on joku X määrä kuikkaatseja, minkä sä pystyt heittämään per päivä. Sehän on normiheittoon, mitä on kuikkaatseja. No saatan pyötellä koko tää video lyhyen. Kohta tää kommenttidei loppuu pokepallo. Ei hei! Kyllä minä keinot keksin. Spinnaa vaan pokestoppeja ja vaan avaan mun kiikki, niin eiköhän siitä tuu pokepalloja. Nyt on kosketusnäytössä jotain häiriötä. Taas semmonen mukavun määrä Woopereita. Ne on aika joka ikinen Woopereista. Joten, no, me tehdään näppä. Istuin avas hetkeksi. Liian merkittävä. Mitäs Evola vanhaa Wooperi? New Formations on oikee XP Glitch Map. Clocksire. Kolme Clocksire ja 2 Quassia.
Lassaaja. Varmaan tässä tauon aikana varmaan alan hiihtelee. Mä en tiedä kukaanko mä sen varmaan kukaan. Varmaan. Aika todennäköisesti. Ui. No, tässä on tätä. Mitäpä joka ikinen, joten. Onko? Kyllä me voidaan Sanderullakin näyttää sitä lähti Sanderulla. Eikä mikään, jos ei ole mitään supertähtiä mihinkään mielessä. Eli tää vähäisen haastaa. Mennään aloilla Executory. Sitten on Pixot. Sitten on Pixot. Sitten on Chansey. Oota hirveä toinen. Okei. Ja tietyllä katon salin, niin mä saan sen non-superfatti loppukoneella ääressä. Sellainen koesti. Iso vähän kokeillaan siinä. Mutta vaikka ne on tämmöisiä kokeillaan tänne saliin. Se jää kiinni. Niin mulla on tosiaan yksi Rakion, koska se Rakion Ride Hourilla, että raiditunnilla. Mutta mä en saanut jokin yhden kolmesta kiinni. Vai kahdesta, en muista. Siitä on ihan hetki. And the gym is mine. Ainakin koulun. Ehkä joku haluaa sitä kommentaarivideo. Ehkä mä en sano miten videon aikana, mutta se on teidän oma ongelma. Ei liity minuun. That's your own problem. Ai niin. Ei mä voi tykkää sitä. Ei harmi. Onko se on? Tässä on korkkaan pistäkki. Miksi mä tulee tänne, mutta tää porukka? En tiedä. Ei tiedä. Ei tietoa. Super. No. Se on ikoni. Toki epäilen, kun Vilkon kirkossa ei ole valoja päällä. En tiedä, mistä mä puhun.
35 minuuttia tästä mitään videoa. Varmaan nyt on pysyy video. Ehkä mä en tekemään tunnin videon sitä kuin 100 minuuttia sitä siihen. Tää on eri pelaajia kuin tätä videoa. Ja mä saan tehdä sitä vaikkapa live-streamin, jos mä nyt pystyn. Jos mä pystyn. Ei tiedä. Ei, ikäisessä semmoinen sitten. What? Tuli Pokemoneja siitä. Aika nice. Mä katson ehkä vähän pelaajia. Mä tunnen nämä tyypit. Mitäs mä menen todistamaan? Jatketaan. Ja. Ulos. Epäleväli. Haluan nähdä piitseilejä.
Pistä mun rampartisi tuolla. Niin hyvin tapainen pide, kun tuolla hemmatti sadearkistinkin. Näin. Tästä. Mä saada kuvaa 8 tonnia expaa. Nyt on vähän säätä. Mitä ei sitä mitään. Eipä voi mistään. Pelotan tyttöä. Tyttöä tärkeää jostain. Otetaan me pistästään takia. Entä se on nyt sitten? Sinun ei antanut nyt. Ei siis sen tuu eläimeni, vaan sen pystyy niitä.
nyt jotain häissä tän audion kanssa. On 2 tyyppiä sadoartikulossa. Minäpäs kävelee sinne päin. Olisiko tää eksittää Pokemon Gosta mennä takaisin tuossa audiossa jotain häkkää? Mä en tiedä, tää on melkein upa uusi puhelin. Ei naarmuja näytössäkään. Äänestän päälle, on välillä kaatunut jotain. Mutta ei se mun edellisen puhelimen aikaa välttämättä. Hyvä taas vaikuttaa tämän puhelimen, koska tässä näyttää audio on jotenkin. Ja audio on tosi jos joku kysyy. Tuolla on nyt lähtemässä tätä kirkolta. Se täytyy olla mikä mun paras video, mutta toivottavasti on tällä hetkellä ainakin paras video, mitä mä oon tehnyt. Toivon, että te tykkäätte mun videoista. Että mä en näitä tee ihan turhaan. Tosiaan, mä vähän tykkään niitäkin tehdä, mutta niin. Mä en edes toivoa, että tästä mun kontentissa tykätään ees. Vaikka mä mitään rahaa siitä saastakin. Et niinku sillä. Eihän muista mitään makseta, joo, mutta niin. Muuten vaan hyvä, että mun kontentissa tykätään. Vaikka tää olekaan mitään hirveä laatukontenttia, mutta silti. Oletan, että kaikki tykkää mun videoista, joten juu. Ei siinä mitään, jos et tykkää mun videosta, niin sitten sun tykkää. Se ei minua haittaa sille varsinaisesti. On se vähän se, että jos joku sanoo tuolla vaikka jossain se videossa jotain cringe tai jotain, niin se voi ihan pitää oman päänsä sisällä siinä vaiheessa. Sitä tarvitsee tulla sanomaan erikseen. Ei, vaan roskasisältö. Sitten on. Voi. Sitten on. Sitten se on ihan oma ongelma siinä vaiheessa. Se ei minua liikuta. Älä katso mun videoita siinä vaiheessa, jos tykkää niistä. En mä sitä itekään mitenkään superisti tykkää mun omista videoista, mutta ei mitään surkeimpia ole. Jännä homma sitä, että tää on tosiaan talvi päällä ja mä oon lippis päässä. Eikä täällä ole kylmä missään niinku päin. Tää on melkein 10 astetta lämmintä. Ja on marraskuu. Niin mitä? Syksy tuli takaisin. Tosiaan pidinkin syksylläkin ulkohousuja. Täällä ei tarvitse edes ulkohousuja. Täällä ei oo niinkään kylmä. Takkia, lippis ja lenkkarit. Ja sitten pari vallanmainosta. Toki voisi täällä hupparisenkin olla kipeäksi tullut. Tai epäilis, jos sä varsinaisesti haluat kipeäksi. Se on vasta salppuke. Ylipäivän kaikki. Jotenko hinnoittaa?
me tehdään. En mä varmaan siitä ei heiluttele. Mä en saanut tuosta spiritinittiä. En tarvitse tekee spiritinitehtäviä. Ei tästä ole muuta tehtävää. Aina sain päiväkodin eteen. Ja vähän farmitaan näitä. Mä saatan lopettaa sitä videoa, jos on tunnin kohdalla. En mä siis sitä varmaan, että saatan. Ei ole varmaan. Juu. Mä en ikään sitä kuuan tätä videoa, mä olin lähinnä hiljaa vähän suurimman osan. Ainakin jonkin verran. Ei oo kauheen tankki toi jokaisesti. Paljon hoita kun on se kestä istua. Ei nyt tässä oikein. Ja varmaan kun HP ei niin merkkaa mitään pääpäivässä. Onko sinne custom kenkaan? Super. Jokaisen hyvin pitää. Videosta mitä 54 minuuttia. Pyhin video tähän saakka. Ennätys. Mulla on ihan vaan huono ennätys. Varmaan molempia. No ei varmaan mulla vähän täällä video. Tältä paljon videoa. Mitä riitti ihan riitti ihan siitä, miten määrittelevät mikä on järkevää. Onkohan tässä aloittanut nyt? Ei kauaa. No ei edes päivää, kun mä en hakkaa sitä sarjaa. En takiottaa kyllä nyt. Ja kyllä tässä ottanut huono. Puhun mun videolla englantia, jos on aika lailla sekasin. Että juu. Nyt mä poistan näitä woopereita, kun mä voin vaan säilyttää näiden kautta niitä niivejä. Hemmetti. Mä oon ajatellut sen poistanut näitä. Mä haluan säilyttää näistä katonta niivejä. Eli jos jostain mandoa tai handoa. Elikkä se vai jostain olla iiveistä. Shine, pitkästä aikaa. Mä oon tullut puoli tuntia ensin mä Shine.
en tiedä, mä saan todennäköisesti tuossa jossain tunnin kohdalla. Tyyli lopetaa tää video, jos mä koitan saada jonkun pienen outron siihen. Mä en tiedä, se tulee ole mikään kunnon outro, mutta niin. Joo. En oo varmaan mitään outroa tee siihen. En mä jaksa. Mitä mä muuten spinnannut koskaan? 6 pokea stoppi. Mitä kauan toteutunut? Pysyy. Ei hemmetti. Meillä meni vika ultrapallo ja vika kinattari. Kinattari ja ultrapallo meni molemmat sinne. Ajoitta meni hyvin. Mutta oli hetken ehkä oottanut tuossa raivissa olleeksi. Ketään ei oo se yhden tunnin, mä lähden siitä. XL Cooper. Mikä Cooperia mä oon nyt napannut tän aikana? Varmaan suht monta. Jää, paina peri. Voidaan näyttää Wooperi painaa perillään. Taas siitä meni auto. En mä ehkä tunnin kohdalla ota tätä videoa vielä. Kun tuli ihan lyhyeltä. Ja todennäköisesti se on varmaan joku tunti 10 minuuttia hyvä. Mikä hiton autojen jono tästä meni? 3 autoa ihan jonossa meni tästä. Okei, nyt tämän videon kesken tunnin varmaan lopetetaan sen tunti 5 minuutin ja tunti 10 minuutin välissä. Ei hemmetti, en poista vielä. Ei voi. Mun Pokemon Storage tulee varmaan olemaan täynnä Woopereita tän jälkeen. Mä poistan kaikki huonot Wooperit. Mä pääsin menemään missään tästä vaiheessa, kun se menee koko ajan autoja. Ei se on mitenkään kauhean iso tää paikka ja täältä en mahdu mistään menee. Taas tulee auto!
seis mulla. Menee vaan. Sitten on siinä kävelyssä sen tie. Tuo on se pää. Kyllä rehkeitä ihmisiä löytyy nykypäivänä. Ei vittu. On olevina niin kova kiire, että ei viititä edes tietä antaa. Pystyy 5 sekuntia rauhoittaa. Niin kova kiire. NS. Meidänkin totta mitään oikea kiire. Ottaa 500 kändiä, tämän jälkeen on 500 kändiä. Yli. No se hittasää tätä olla. Mitä mä ootan? Mikä mitä Shadow Article? Suomalla tää ei. Se on varma. Täällä on keino, mihin voidaan istahtaa taas. No, se on märkä. Se voi. Miten värikkää se on? Eikä varsinaisesti ole mitään mihin nyt pitää istua. Voi joudutaan seistä. Voi harmin paikka. Voi harmin paikka, joudutaan seistä. Harmittaa ihan hirveästi. Joudun seistä. Ai kamala. Mä seistä. Mitä mä teen? Mä joudun seistä. Ja nyt haittaa seisominen. Tää ei varmaan tuu ketään. Ei tähän ole tulossa ketään. Wooper-tauko. Look what you've done.
Jos me voidaan tehdä se näinkin simppelisti. Vähän vetää lista päätty. Taas yhtenä tuossa. Ja 30 minuuttia tänne. Me lopetellaan. Ja se on moi moi. Tämä ei ihan vielä moi moi. Vielä yksi juttu. Jos tykkäsit tästä videossa, niin muista pistää tykkää tällä videolla ja kannattaa sen tilata mun kanavaa ja pistää kellot valmiissa, että sä missaa aina kun uusi video tulee. Joten se ei maksa sulle mitään se tilaaminen ja kannattaa antaa tuonne kommentteihin siis jos ne toimii. Niin kannattaa antaa tuonne kommentteihin joku peli-idea mitä kun mä pelaan. Tää on peliaiheinen kanava. Niin. Ja ei mulla muut tässä. Moi moi!